Mähän itse, niin nyt tuli mieleen, että siis mä oon itse käyttänyt tämmöistä ikään kuin ilmausta muodista, kun mä oon mun viimeisessä tutkimuksessa, jos mä tutkin sit pelkästään näiden niin kuin julkisten rakennusten muuttumista. Ja nyt joku tutkija ihan vähän aikaa sitten sanoi, että Suomessa on niin kuin länsimaiden tai ainakin niin kuin Euroopan eniten ollut näitä organisaatiouudistuksia julkisella sektorilla. Ja jos me käytetään tätä muotimetaforaa, niin se oikeastaan antaisi sitten jonkun tyyppisen vastauksen, nimittäin, no tämä on nyt tämmöinen sosiologivastaus. Simmel on muotia tutkinut ja se sanonut aikoinaan, että silloin kun meillä on ollut luokkayhteiskunta, niin silloin me muodit oli sillä lailla määritelty, että jos niin kuin aatelistolla oli tietynlaiset kuteet päällä, niin sitten nämä muut luokat ei saaneet niitä samoja vaatteita panna päällensä. Mutta nyt kun ollaan sitten tavallaan oltu tällaisessa niin kuin Suomessakin, niin tämä luokkakierto on ollut valtavan nopeaa, että ollaan siirrytty. Kaikki on siirtynyt keskiluokkaan ja koko ajan on kun tavallaan ollut tämä luokkakierto on ollut mahdollista. Ja Simmel sanoi, että semmoisissa yhteiskunnissa, missä nämä luokkien väliset erot hämärtyy, niin myöskin muoti on itse asiassa paljon se muodin kierto, niin siitä voi tulla hurjaa. No se Simmel sanoo myöskin niin, että se asia, jossa me ei oikeastaan haluta uskoa muoteihin, niin on yleensä niin kuin, niitä on kaksi. Toinen on uskonto ja toinen on sitten just nämä niin kuin, tämmöiset hallinto. Ja nyt mä väitän, että meillä on ollut tällaista, niin kuin, tämä hallinto on semmoisessa niin kuin, järkyttävässä muodin kierteessä. No siitä muodin kierteestä ehkä nyt sitten tavallaan tärkein pointti on se, että meillä on nyt jo jostain sieltä 90-luvulta 2000-luvulle tultaessa, niin sen ikään kuin tärkein pointti on se, että tämä niin kuin julkinen sektori on kaiken pahan alku ja juuri, että siellä niin kuin tavallaan sillä julkisella sektorilla ollaan pysähtyneitä, siellä ollaan byrokraattisia, siellä ollaan se julkinen sektori syö meidän kansantuotteesta hirveän suuren osan. Ja tämä on sitten saatu upotettua meidän niin kuin tavallaan esimerkiksi hallitusohjelmiin. Meillä on ollut 90-luvulta lähtien jokaisessa hallitusohjelmassa on ollut idea siitä, että miten hallintoa kevennetään, miten sitä vähennetään. Ja hallinnoksi on luettu koulut ja sosiaalitoimi ja kaikki muu, eikä suinkaan ole ajateltu, että ne on, niin kuin, että ne on niin kuin palvelua, osa kansantuotetta. Ja tämän tähden tavallaan sitä on niin kuin sit täältä kaikelta täältä julkiselta sektorilta on pyritty hirveästi siirtää sitä rahaa yksityiselle sektorille, ja suurin osahan näistä organisaatiouudistuksista on nytkin tarkoittaa sitä, että pyritään siirtämään sieltä niin kuin julkiselta puolelta sinne yksityiselle, kuten esimerkiksi nyt tämän sote-uudistuksen myötä. Et sinnehän on erikseen sit kirjattu aika paljon sitä, että suurin piirtein suuri osa pitäisi laittaa sinne, kuinka paljon sitä rahaa pitäisi niin kuin sinne yksityiselle sitten saada, ja että sitä pidetään niin kuin parempana, jos yksityinen huolehtii näistä, vaikka no, mä oon siis ollut aina vähän toista mieltä. No, joka tapauksessa niin tämä on ollut semmoinen iso juttu. Ja nyt sitten kun mä otan kantaa tavallaan näihin yhteisöasioihin tässä samassa asiassa, koska mä nyt oon sitten kuitenkin ollut opettamassa yhteisösosiaalityötä viimeiset vuodet ja miettinyt aika paljon sitä, että mitä ne yhteisöt on ja miten niitä tavallaan elvytetään, miten pidetään kasassa tai miten ne voi hyvin. Niin yksi asia, joka ei todellakaan näitä yhteisöjä edistä, niin on just nämä jatkuvat tai pysyvät organisaatiouudistukset, koska ne oikeastaan tarvitsee aika paljon pysyvyyttä.
jos me ajatellaan niin kuin tavallaan yhtä pientä vaikka sosiaalitoimen yksikköä, ajatellaan nyt jotain helsinkiläistä tämmöistä yksikköä, niin siellä ei nyt niin kuin montaa sataa ihmistä oikeastaan pitäisi olla, ja ainakin niiden ihmisten, joiden kanssa yksi sosiaalityöntekijä tekee yhteistyötä, niin niiden pitäisi olla aika vakaasti sillä samalla paikalla, jotta tietää, että jos tulee asiakas ja sitten sä rupeat tämän asiakkaan kanssa miettimään, että kenenkä kanssa niitä asioita hoidetaan, niin ei kukaan ihminen voi esimerkiksi ajatella, että se tekisi yhteistyötä 200 eri ihmisen kanssa. Ja nyt meillä on semmoinen tilanne, että kun aika paljon vaikka lastensuojelusta on ikään kuin yksityistetty siinä mielessä, että siellä on joko näitä perheitä, joihin lapsi yritetään sijoittaa, tai sitten siellä on niin kuin pieniä laitosyksiköitä. Sitten siellä on nyt tällä hetkellä myöskin jo osa ihan tämmöisistä niin kuin kotikäynneistä, niitä tekee nämä erilaiset yksityiset firmat ja niin poispäin. Jos on semmoinen tilanne, niin kuin nyt tuntuu alkavan olla, että niin tällaisia yksiköitä, niin joihin pitäisi pitää yhteyttä, niin alkaa olla tosiaan muutama sata. Ja ne muuttuu sitten, kun kilpailutetaan, ne muuttuu muutaman vuoden välein. Sama tapahtuu sitten sun oman organisaation sisällä niin, että sun kollegas, jonka kanssa eilen teit töitä, niin silloinkin tänään niin kuin erilainen puhelinnumero, silloin eri osoite, silloin eri titteli. Sä, niin kuin kaikki ne yhteistyösuhteet on ikään kuin tämmöisessä pysyvässä muutoksessa. Ei siinä kukaan voi mitään tehdä. Et sehän on niin kuin, kun tämä sosiaalityö kuitenkin on tällaista yhteistyötä, niin tämä muuttuu, niin kuin, tämä pysyvä muutos on ihan mahdotonta. Yksi syy on, kun sä kysyit, että miksi, niin yksi syy on varmaankin se, että näitä pyritään systemaattisesti niin viemään julkiselta yksityiselle puolelle, että niitä kilpailutetaan. Ja sitten myöskin niitä niin kuin tavallaan koko ajan näitä palveluketjuja katkotaan, että siellä on tämä tuotteistaminen on yksi juttu, että sitä tehdään, niin kuin standardoidaan näitä tuotteita. Ja sitten tämmöinen, mitä mun itse asiassa toinen lempisosiologi, mä sanoin sen Simmeli jo. Toinen on sen, että molemmat on näköjään Essalla alkavia. Niin Senet on sanonut, että tämä on niinku tavallaan ihan sellainen niinku, tietoinen strategia, jolla pyritään tämä niinku julkisen sektorin työ tekemään mahdottomaksi. Et siitä halutaan niinku niitä rahoja, joita täällä julkisella sektorilla pyöritetään, no tämä ei ole Senetti, vaan tämä on Siltalaa, no tämä olikin nyt sitten historioitsija, niin näitä rahoja, joita on siis aika paljon täällä julkisella sektorilla ja palveluissa, niin niitä pyritään niin kuin saamaan sitten yksityiselle sektorille. Ja se ei muuten niin selkeästi pääse tapahtuu, ellei niin kuin politiikan avulla ohjattaisi sinne päin. Ja tämä niin kuin trendi, että tästä yksityisestä sektorista, kaupankäynnistä ja tilaajatuottajamalleista ja muista, että niistä tulee ne astuu ikään kuin tämän julkisen sektorin tilalle, niin sehän on ihan globaali, ei se ole mitenkään niin kuin meidän juttu pelkästään, mutta että siinä me ollaan tämmöisessä niin kuin muussa globaalissa seurassa.